Hello! Olisi taas pientä päivitystä. Vähän olin Satama Cruisingissa viimeksi, niin laitoin pari tommosta tarraa nyt sinne Jonikoon. Eipä nyt pitää se ihmeempiä. Siellä tosiaan oli autot näytillä ja kyllä sielläkin vähän sai soittaa. Ja samalla huomasin, että mulla on täältä oli tosiaan tämä luukku vähän ottanut itteensä. En tiedä näkyykö tässä miten hyvin, mutta tuossa kohtaa niin tuli revennyt jonnekin tuonne asti pelti sisältä. Sitten mulla oli vauhdistukset tästä revennyt kanssa, mitkä mulla menee täältä ylhäältä alas. Niin nekin tosiaan oli revennyt sieltä, niin joutui vähän korjaamaan. Mutta nyt se on korjattu. Mä tästä ulkoudun jaksa, mutta tuommoista siinä heti käy, kun vähän soittaa matalimpia taajuuksia. Jotakin sieltä hajoaa aina. Lasiikin on vähän hajonnut lisää ja joutuu sen vaihtaa pian. Mutta ei nyt mitään sen vakavampaa. Luukku on nyt korjattu. Ja semmoista niin. Pitäisköhän tähän soittaa vielä jotain loppuun, jos mä löydän jotain jännää mitä en oo soittanut, niin mä voisin soittaa tähän loppuun. Cut my life into pieces. This is my last resort.